Sä oot kyllä ihan Hyvä on. Eli Danin pöytäkirja, katsotaanpa tästä nyt sitten mitä me tänne laitettiin. Oliko se sun mielestä ihan Danin tyypillistä toimintaa, mitä täällä esiintyi? Joo, kiva koirahan se on ja niin suoriutui tästä testistä ihan hyvin. Kyllä tuossa lopussa tuli vähän sillä niin kun rupesi huomaamaan, niin kun tämän testin tarkoitus on, että paine kasvaa. Niin kuin itsekin huomasin, että vähän siitä tuli semmoinen kiireinen ja semmoinen tuossa, että siinä näkyy se, että sille tuli vähän paineita tässä. Ja että kun se muistaa, että täällä on tapahtunut kaiken näköistä, sillä on aika hyvä muisti. Niin se niin kuin toi sille semmoista pientä vikkelyyttä siihen loppupuolen toimintaan. Mutta hyvinhän se tämän klaaras, eikä meidän tarvinnut sen kanssa niin kuin mitään tolkutonta aikaa missään viettää. Että ei se nyt ihan palveluskoirille parhaita mahdollisia pisteitä saa, mutta mun mielestä niin mitä me nyt tässä katsotaan, niin se on tosi kiva tämmönen omaan tarkoitukseensa sopiva koira kyllä ja pystytte hyvin sen kanssa harrastamaan just mitä olette tehnyt. Eli toimintakyky, ensimmäinen kohta tässä. Toimintakyky erikoiskoira oli tuo kelkka, sitten huone. Toimintakykyähän seurataan koko testin ajan niin kuin näitä kaikkia muitakin osioita. Ja toimintakyky tarkoittaa sen kykyä itsenäisesti ratkoa näitä ongelmia ja mielellään vielä järkevällä, rohkealla, reippaalla tavalla. Se on yksi tietysti asia on se, että kun koira on vielä semmoinen laumakoira ja alempiarvoinen ja näin, niin ja sä oot sitä kauhean paljon kouluttanut, niin kuinka helposti se lähtee sitten itse tekemään ratkaisuja. Mutta kyllä Danikin sitten lähti kuitenkin ratkomaan näitä ongelmia itse, kun sä et vaan anna sille ohjeita, että mitä täällä kuuluisi tehdä. Kaiken kaikkiaan sen toimintakyvyn arvosana semmoinen omatoiminen rohkeus niin on pieni, eli -1 pieni, mutta sillä kuitenkin sitä on. Aina se näissä jotakin yrittää, mutta sitten se kantti viime kädessä kuitenkin pettää, että ei se ole semmoinen niin kuin sotakoiran lailla rohkea. Niin, kyllä, joo. Mutta ihan hyvin siihen nähden, että ei se sitten jäänyt loppupelissä kuitenkaan sulta vaan kyselee apuja ja olemaan niin kuin, että en mä osaa tehdä mitään. Aina se jotain yritti. Terävyys. Erikoiskoi on tuo seinä. Koira jätetään siihen seinään ja katsotaan sitten, että tuleeko sieltä aggressiivisia reaktioita, kun se kokee itsensä uhatuksi. Se kyllä ihan kivasti sieltäkin vastailee ja yrittää olla kovinkin sinnikäs, mutta ihan viimeiseen asti sitä ei viedä sitä hyökkäystä edes, koska koira näyttää jo siellä, että hän alistuu, koska se on kauhean kiltti ja nöyrä koira. Kyllä se ihmiselle antaa hirveän helposti periksi. Mutta terävyys sinänsä ominaisuutena on sillä kohtuullinen, eli arvosana on +3. Ja vielä tämä loppukaneetti tässä ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, se on hyökkäyksen loputtua välittömästi ystävällinen, siihen pääsee koskemaan, ei tarvitse yhtään miettiä, että voiko sinne mennä. Se on tosi mukava. Sitten on tämä puolustushalu ja erikoiskooli, se kun te yhdessä kuljette tuonne piiloa kohti ja sinua kohti hyökätään ja sitten katsotaan, että miten koira sitten haluaa laumaansa puolustaa ja sillä halua on ihan kohtuullisen verran tähänkin hommaan, eli arvosana on +3, kohtuullinen, hillitty. Se yrittää siinä olla kyllä kovasti sitä mieltä, että ne ei tarvitse tulla, mutta ei se siinäkään ihan viimeiseen asti uskalla pysyä kannassa, ei se ihmistä uskalla niin paljon vastustaa. Mutta yritystä oli kovasti, että kyllähän suurella sydämellä sinua puolustaa siellä. Sitten on tämä taisteluhalu ja erikoiskoe on tuo leikkiminen. Ja tässä nimenomaan haetaan semmoista kantavaa leikkihalua, millä sitä koiraa voi sitten mahdollisesti palkata ja hyödyntää tuolla koulutuksessakin. Sitten kun se lähtee, se on aina vähän semmoinen, että ensin pistetään moottoria pikkusen aikaa käyntiin ja sitten se syttyy. Niin sen kanssahan leikittiin kepillä, että täällä nyt kauheasti sitä keppiliikkiä on vielä nähty, mutta nyt vähän nähtiin, että pystyttiin leikkiä jo kepilläkin, kun sen saa siitä innostumaan. Tosin ei se nyt mitään semmoista sikana kiinni ole, mutta hyvinhän siitä piti siitä kepistä huolen kuitenkin ja tykkäsi leikkiä ja vääntää muiden kanssa sitä kepillä. Ja kyllä se sitten muuallakin käyttää sitä taisteluhaluaan, että vaikka sitä vähän pelottaa, niin se kuitenkin yrittää vielä mennä sitten, kun sillä on sitä taisteluhalua. Arvosana on +2, kohtuullinen. Sitten on hermorakenne. Tähän ei mitään erikoiskoetta ole, vaan se on just sitä koiran kuormittumista. Kun me kuormitetaan sitä, niin miten sen hermot sitten kestää koko tämän testin ajan. Se kestää ihan hyvin, se on +1 hieman rauhoittunut, eli se on normaali hermoinen. Koira ei sillä tule mitään ylimääräisiä hermostuneisuuden oireita tässä missään kohti, että se on enemmän, se on tosiaan se muisti, mikä siellä niin on sitten tuo sille niitä vähän semmoista vikkelyyttä, että en mä ehkä meikään tuonne, mennään vähän kovaa ohi tästä, niin ei tapahdu mitään. Seuraava kohta on temperamentti, tarkoittaa koiran reaktionopeutta, sen keskittymiskykyä, reaktioiden oikea-aikaisuutta ja tuossa sitä jo vähän sivuttiinkin, eli se on pikkusen semmoinen
käyntiin virvoittava malli. Eli sille ei ole mikään hirveä kiire aina aloittaa näitä asioita. Se ensin aina harkitsee ennen kuin se ryhtyy toimeen. Silloin se arvosana on tämmöinen kuin +2 kohtuullisen vilkas. Mutta kyllä se sitten hyvin keskittyy siihen, mitä ollaan tekemässä, kun se siihen niin kuin ryhtyy keskittymään. Ei siinä ole semmoista häikkää siinä keskittymisessä, mutta se vaatii vähän aina virittelyä. Sitten oli tämä kovuus, mistä tuossa on ollut jo pikkusen puhettakin, eli se on se koiran muisti. Miten hyvin se muistaa, jos sille on jotain ikävää jossain täällä matkan varrella sattunut, niin Tani kyllä muistaa ne sillä lailla, että se on pehmeä -2. Mutta älä ota tästä mitään ongelmaa, se on niin, kyllä. Ja siis kun sä tiedät kouluttaa, sä oot pystynyt sitä kouluttaa, niin sä vaan muistat sen välillä, että jos joskus joku tökkii, niin sä voit miettiä sitä kautta, että ahaa, että onko se nyt tää, kun se on sen verran pehmeä, että se muistaa taas jotakin. Semmoista, mitä sä et ole ehkä älynyt, mutta siitä ei pidä mitään sen kummempaa ongelmaa tehdä. Niin, sä saat sillä sen virvottua sitten heräteltyä ja vietyä sen asian pois päiväjärjestyksestä, kun sillä on sitä taisteluhalua. Et sillä on moottori, millä nämä pehmeyden mahdollisesti mukanaan tuomat jotkut yllätykset joskus niin pystyy voittamaan. Luoksepäästävyys, no sehän on hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin, siitä ei varmaan jäänyt kellekään mitään epäselvää. Missään tilanteessa ei tarvinnut miettiä, voiko tuohon koiraan koskea. Sitten nuo laukaukset, että se saa tämmöisen arvosanan kuin laukauskokematon. Se pehmeyden mukanaan tuoma semmoinen pieni paineistuminen näkyy siinä sen verran, että kun se ei ole temperamentiltaan mikään sähikäinen, eli temperamentin mukaisesti sen ei pitäisi reagoida laukauksiin ollenkaan, niin se pikkusen oli sen ensimmäisen jälkeen niin kuin, että hups, mitä tapahtui. Mutta sitten se relasi ja huomasi, että ei tässä ole sen kummempaa, niin silloin se saa arvosanan laukauskokematon. Mutta se on plussan puolella, ei mitään ongelmaa. Tulos on 136 plussaa ja sitten me otetaan 31 pistettä noita vähennysjuttuja, mitä me vietiin tuolta toimintakyvystä ja pehmeydestä. Siltä vähän näitä pisteitä pois. Ja mistäs muualta? Ei muualta. Niin se teille jää 105 pistettä loppupisteeksi ja tosiaan se on ihan ok testi, mutta eihän niitä pisteitä pidä tuijottaa. Katot ne osiot, kiitoksia. Se on ihan hirveän oli koiran kiva. näköinen Niin. testi ja Ja minusta Dani